tämmönen nikkarinurkka. Videon pätkä. Tämmösen löysin autotallista. On ongelmana, että tämä systeemi tässä, kato tässä, tämä sulkusysteemi on mennyt jumiin jostain syystä. Siellä on jotain välissä tai sitten tää on tää mekanismi särky hajonnut tosta, niin ei pääse tähän yhteen kaappiin. Nyt koitetaan, että toimisiko tämmönen kikka kutonen tonne, että pääsis työntää tuonne virpakkeen auki. Se ei tietysti sitä yhtä. Ei se ainakaan vielä hajonnut. Oh. Ei. Tuntuu, että se meni siihen väliin. Mutta ei. Nyt olisi se endoskooppikamera kyllä aika kätsää. Ei se nyt vasta se. Se vaan Hanna. Ja tältä puolta sitä ei mitenkään. Pystyisikö sen työntää tuolta? Sitten tarvii olla vähän joustavampi tavalla. Katsotaan. Tämä ei niin hirmu jäykkä ole tämä, mutta se vaan pitäisi pystyä tämä nostaa niin paljon, että se tulee ton yli. Seuraava yritys hieman paksumalla tikulla. Nyt. Jees! Wow! Me teimme sen! Hehehe! Melkein tuli uskonpuute. Vielä semmonen vinkki vitonen tähän. Mitään ei ollut rikki. Täällä on vaan tämmönen tappi tässä, joka liikuttaa tätä niveltä näin. Tälleen. Niin se oli kiertynyt auki. Tosi kiva. Eli pistetään takaisin paikoilleen, kun on tämä tappi kiinni ja kokeillaan, että homma pelaa. Ja varmasti kiristetään näiden muiden kaappien tappit kondikseen, ettei käy samalla lailla. Jees.